Casey Rybak ja Katkottujen käsien kappale Mengele on klassikko. Kyseessä on tositapahtumiin perustuva opettavainen laulu historiallisesta henkilöstä sekä tieteen filosofiasta. Analysoin tässä tottuun virheettömään tyylini kappaleen ja sen, mitä tämä kappale oikeasti merkitsee. Kappale ei ole perustaltaan moralistis-eettinen mustan huumorin teos, kuten usein väärin tulkitaan. Päinvastoin se on täysin vakavasti otettava ja läpeensä filosofinen teos, joka opettaa tieteen filosofiasta, erityisesti lääketieteen filosofiasta. Etenkin Ilkka Niiniluodon kannattaman tieteen tunnuspiirteiden kautta perustuvan tieteen lähestymisen kautta on helppoa nähdä, miten Mengele teki pseudotiedettä, ja laulu nostaa esiin juuri tästä näkökulmasta nousevat relevantit asiat yhden kerrallaan, demonstroiden sitä, miten hyvän tieteen tekeminen on meidän kaikkien yhteinen asia. Tieteen teossa titteleillä on tunnetusti jonkinlaista merkitystä. On tärkeää mainita, että tekijä on tohtori. Tosin tässä on usein enemmän kysymys vähän sama kuin autolla ajamisessa ja ajokortin omistamisessa. Jos joku on tohtori, se kertoo, että hän on kouluttautunut niin pitkälle, että hänellä on ikään kuin tieteenteon ajokortti. Tavallaan sitä autoa ei kuitenkaan kortilla ajella, ja moni, jolla on ajokortti, rikkoo silti liikennesääntöjä. Silti tämä ajokortin omaaminen on merkittävä yksityiskohta kaikesta huolimatta. Tässä kontrastia tuo se, että Mengele on nimenomaan lääketieteeseen keskittynyt henkilö, ja jos omaan nimeen tässä yhteydessä liittyy kuolema, se vihjaa siinä, että henkilö ei onnistu käytännössä soveltamaan lääketiedettä semmoisella tavalla, joka keskeisimmin liitetään tohtorina pärjäämiseen tässä ajassa. Hän ei selvästi kykene parantamaan ihmisiä, päinvastoin hän luo ympärilleen kuoleman. Laulu jatkaakin kertomalla, miten Mengele ei suorita normaalia karanteenikäytännettä, jota Hippokrateen valan kautta on totuttu käyttämään. Tämä liittyy oleellisesti lääkärivalan vannomiseen, ja tätä kautta tällä on hyvin erityinen suhde lääketieteen tekemiseen. Mengele on selvästi rikkonut tiedeyhteisön pelisääntöjä, ja tämä on filosofisesti kiehtova, sillä monesti ajatellaan, että tieteessä on kysymyksessä pelkkä tieto ja totuuden etsiminen. Mutta toisaalta samanaikaisesti ajatellaan, että tiedemaailman täytyisi olla autonominen, joka tarkoittaa sitä, että tiede määrää pelisäännöt, jolla asiat määräytyvät tieteeksi. Ja tällöin tämmöinen yhteisöllinen puoli nousee tieteen teossa voimakkaasti esiin. Eli se, että lääketieteen henkilö ei kykene noudattamaan tiedeyhteisön pelisääntöjä, kertoo siitä, että hän ei noudata näitä ajokortilla saatavia liikenteessä liikkumisen ohjeita. Kiehtovaa onkin se, että tieteen autonomisuus on tärkeää, sillä tiedeyhteisö itse päättää etenkin tutkimuksen johtopäätökset, eikä esimerkiksi, että rahoitusta antava poliitikko tai muu intressiryhmä ostaa tutkimuksia, jotta saa juuri sellaisia lopputuloksia kuin haluaa. Toisin sanoen tieteen teossa on tärkeää se, että tiedeyhteisö määrittelee, että mikä toimintatapa on totuuden etsimistä relevantilla tavalla, ja jos tätä yrittää rikkoa, rikkoo tieteen tekemisen periaatteita, koska ei kunnioita tieteen autonomiaa, vaan pistää intressit tämän totuuden edelle. Tässä yhteydessä tietyt pelisäännöt voivat tehdä asiasta ei-tiedettä, siitäkin huolimatta, että toimintatapa muutoin olisi tutkimusteknisesti mahdollinen ja perusteltu. Ja kappaleen kertosää korostaakin sitä, miten Mengele rikkoi tieteen autonomisuutta asettamalla natsipuolueen ja natsiaatteen määräämään, mitkä lopputulokset ovat hyväksyttäviä. Ja tässä mielessä hän ei tavoitellut edes totuutta, vaan natsipuolueen totuutta. Natseilla olikin paljon sellaisia ajatussuuntauksia, joiden tehtävänä oli kerätä todisteita after the fact, eli löytää tosiasioita, jotka sopivat ja tukevat natsiaatetta, ja samalla sitten keksivät myös keinoja unohtaa natsiaatteen kanssa ristiriitainen todistusaineisto. Tässä mielessä
Mengelen pseudotieteellisyys nähdään syvästi ongelmallisena ja sen vuoksi toivommekin, että Mengeleitä ei olisi useampia. Seuraavan säkeistön alussa viitataankin sitten jo itse tutkimusprosesseihin, mikä on tietenkin tärkeää, koska tieteen teoissa on yleensä kysymys kuitenkin metodeista ja johtopäätöksistä. Tässä viitataan siihen, että Mengele sekoitti selvästi tutkimuksen ja käyvän hoidon toisiinsa. Lääketieteessä pyritään ensin keksimään ja testaamaan hypoteeseja esimerkiksi kaksoissokkokokeen kautta, miten tehokkaita lääkkeet ja muut hoidot ovat, ja vasta tämän jälkeen nähdään soveliaaksi, että näitä lopputuloksia sovelletaan ihmisiin. Toisin sanoen ensin pitää saada efekti ja vasta sen jälkeen hoito, koska muu sitten on sitä, että ihmisiä käsitellään ei-tieteellisillä metodeilla. Tämä on tärkeää, onpa sitten kyseessä mikä tahansa johtopäätös. Oli ihmisen parantaminen tai sinisilmäksi muuttaminen. Mengelellä oli tunnetusti hyvin omanlaisensa suhtautuminen niin kaksosiin kuin sokeuttamiseen, ja tässä mielessä hän ei noudattanut asianmukaista lääketieteen prosessistoa. Hän ei ole lääketieteen soveltaja, koska hän koettelee aineistoja, jotka eivät vielä ole käyneet soveliasta lääketieteen tutkimusta, ja toisaalta hän ei tehnyt lääketieteen tutkimustakaan, koska hän lähti suoraan soveltamaan. Hänen menetelmänsä ovat tässä mielessä hyvin sopimattomia lääketieteellisen tieteen tekijälle. Hän oli toisin sanoen puoskari. Toki joku voisi ajatella, että Mengelen tutkimusaihe olisi triviaali, ja tämä tavoitteiden triviaalisuus voi kieltämättä tuoda oman lisänsä asiaan siihen, että miten järkevää tällaista tutkimusta on itsessään tehdä. Mutta periaatteessa silmien värin muuttaminen voidaan tehdä tutkimustavoitteeksi, jolla on tutkimusohjelman päämäärä, ja tässä mielessä tämä aiheen triviaalius ei tee tieteestä vielä sinänsä nollatutkimusta, etenkin kun olemme havainneet tieteen teossa monesti niin, että joku triviaalilta vaikuttava hupsupieni efekti on myöhemmin sitten ollutkin hyvin tärkeä, kun on kehitetty jotain suurta ja merkittävää. Tässä mielessä edes se, että silmien väri liittyy oleellisesti tiettyihin natsipuolueen rotuteorioihin, ei sinänsä läpeensä tuhoa sitä, että silmien värin muuttamiseen liittyvä tutkimus sinänsä voisi olla tiedettä. Ongelma keskittyy selvästi kuitenkin siihen, että kappale huomaa Mengelen harjoittavan huonoa tutkimusasetelmaa. Aikaisemmin mainitsemani Mengelen puoskariasenne, jossa hoito- ja menetelmäteoriaa kokeillaan suoraan potilaille ilman asianmukaista vaiheittain etenevää prosessia, kertoo, että Mengeleä kiinnosti enemmän pelkkä silmien värin muuttaminen ja hänellä oli siihen liittyviä teorioita. Ja hän ei sitten ollut keskittynyt siihen itse tutkimus- ja kehitystyöhön, jota lääketieteen tekeminen erityisesti aina on. Kappale täsmentää tätä vielä sillä, että Mengele ei luultavasti juuri tutkimusmenetelmiin liittyvän ylenkatseensa vuoksi onnistunut tavoitteissaan. Tämä on tietenkin odotettavissa. Toisaalta modernina aikana ollaan opittu suhtautumaan tämänlaisiin löydöksiin suhteellisen suopeasti, sillä esimerkiksi toistettavuuskriisiin liittyväksi ongelmaksi on arvioitu se, että tutkijat hakevat uusia löytöjä ja raportoivat vain onnistuneista vaikutuksista, ja sen vuoksi mukaan pääsee p-arvoon liittyvien matemaattisten vaikeuksien vuoksi aika useinkin vääriä positiivisia, joita sitten ei kyseenalaisteta, koska näitä samoja prosesseja ei sitten koetella uudestaan. Jos kahden asian välille ei havaita yhteyttä, sen julkaisu voisi olla perusteltua, ja tämänlainen voitaisiin aivan täysin kuitenkin nähdä tutkimustyöksi. Kuitenkin moni pitää sitä, että on hyväksi, jos tiede ja tutkimus paljastaa nimenomaan havaittavan menetelmän, jossa onnistutaan näissä tutkimustavoitteissa. Ja tässä mielessä tavallinen ihminen saattaa tuomita Mengelen epäonnistumisen voimakkaammin kuin esimerkiksi tieteen filosofi. Teoriassa hylkimystutkimukset ovat oleellisen hyödyllisiä ja tarpeellisia esimerkiksi elinsiirtoja ajatellen, ja Mengelen elinaikana tämänlainen tieto kaksosuuden vaikutuksesta olisi voinut tarjota paljonkin uutta tietoa, jolla on varmasti myös sovelluspinta-alaa. Ongelmana on laulussa kuvattu lyhytjänteisyys.
Toki tieteenteossa on tavallista, että hypoteesin muodostukseen ei ole määrätty mitään metodia, ja siksi moni tärkeä tieteellinen oivallus on saatu esimerkiksi unessa tai pikaisessa intuitiivisessa inspiraatiossa. Mutta toisaalta tämä on usein lähtökohta, jossa aletaan rakentamaan syvää tutkimusprosessia, ja se lopputulos on sitten kaikkea muuta kuin sitä, että nyt vaan ommellaan ihmisiä yhteen. Toisaalta tutkimusprosessi on siis jotain muuta kuin sitä, että isketään asioita yhteen ja katsotaan, mitä tapahtuu. Siksi itse tutkimuksen tekoprosessi voi olla hyvinkin heikosti toteutettu ja sitä ei voi pelastaa viittaamalla siihen, että hypoteesin muodostus on hyvinkin rajoitteetonta. Moitteita Mengelelle voisi tarjota esimerkiksi liian pienestä otoskoosta. Ja jatkossa laulu nostaakin esiin useille pseudotieteilijöille tavallisen tavan kehittää erilaisia ad hoc-selityksiä oman lempiteorian tukemiseksi sen jälkeen, kun näissä heidän kovasti teoretisoimissa efekteissään ei olekaan onnistumista. Tämähän on tärkeä asia, koska tieteellisen tutkimuksen pitäisi olla kriittistä ja silloin tämmöiset viat tulisi nimenomaan tunnustaa siihen omaan tutkimusprosessiin. Siksi Mengele hukkaa teoriansa falsifioivaa potentiaalia luomalla tällaisia ad hoc-selityksiä. Lisävaikeuksia on myös siinä, että tieteen tulisi olla itseään korjaavaa, ja tämä tuo syviä ongelmia siinä vaiheessa, jos omaa teoriaa ei korjata epäonnistumisten edessä ja kehitetä sitä tutkimusohjelmaa eteenpäin ja tehdä sitten sitä seuraavaa huomattavasti tarkemmalla tavalla, jotta voidaan sitten selvittää, että miten niistä kaikista epäonnistumisista lopulta seuraa sitten se tutkimustavoitteen onnistuminen. Ja jos puhutaan Mengelen historiaan jäämisessä, niin hankalaa on se, että Mengelen metkut ovat itse asiassa jääneet historiaan kahdella tavalla. Ensinnäkin historia tietää hänen tekosistaan paljonkin, mutta toisaalta hän ei ole julkaissut hänen tutkimuksiaan missään, jolloin hänen tutkimusasetelmansa ovat nimenomaan jääneet pelkästään historiaan, koska niistä ei ole mitään semmoista, jota voisi nykyajan lääketieteessä relevantisti käyttää hyväkseen. Tässä mielessä avoimuuden puute on itse asiassa yksi syvimmistä ongelmista Mengelen tieteellisyydelle. Sillä tieteen avoimuus vaatisi sitä, että tehdyt tutkimusprosessit, havaintoaineisto, tutkimusaineisto julkaistaisiin vertaisarvioidussa lehdessä ja selitettäisiin myös, että minkä näköisiä johtopäätöksiä tästä sitten voidaan vetää ja minkä näköinen korrelaatio sieltä esimerkiksi on noussut esiin. Voidaan jopa sanoa näin, että julkisuus ja avoimuus ovat oleellisia, koska tiedeyhteisö voi luottaa, että tutkimus on ollut tutkimus vasta, kun joku on vertaisarvioinut sen, ja sitten tämän julkaisun relevanssi sen jälkeen asetetaan laajemmin koko tiedeyhteisön arvioinnin alle. Voidaan jopa sanoa, että jos tekisit huipputiedettä ja aivan loistavia koeasetelmia, ja muuten kaikki olisi tarkkaa ja matemaattista ja juuri parhaan tieteenteon menetelmiä mukaista, mutta sitten et kirjoittaisi tässä tutkimusraportteja, et oikeastaan tekisi tiedettä. Itse asiassa vaikka tekisit raportinkin ja sitten unohtaisit tämän raportin ullakolle tai tämä tutkimusraportti vaikka palaisi jossain takassa tai tulipalossa, ei tätä voitaisi pitää tieteen tekona sanan täydessä mielessä, sillä tätä tutkimusraporttia ei ole lähetetty vertaisarvioiduksi ja julkaistavaksi vertaisarvioituihin lehtiin. Sen vuoksi se, että Mengelen tutkimusraportit ovat kadonneet eivätkä tallentuneet vertaisarvioitujen lääketieteen julkaisujen lehdille, takaavat Mengelen statuksen pseudotieteilijänä. Kuhn on toisaalta sitten sanonutkin, että tieteentekijät harvoin luopuvat vääristä käsityksistään ja siksi pseudotieteitä kannattavat akateemiset henkilöt, kuten Mengele, vievät usein tutkimusohjelmansa eläkkeelle sen sijaan, että korjaisivat sitä kriittisten havaintojen alla. Tämä luo meille kaikille lohtua siinä mielessä, että kaikesta pseudotieteilijöiden jääräpäisyydestä huolimatta tiede voi edistyä, vaikka edistyvyys puuttuukin monilta pseudotieteellisiltä näkemyksiltä ja yksittäisiltä teorioilta. Meillä on tässä mielessä syvä luottamus siihen, että meillä on hieno toivo siitä, että Mengeleitä ei ole myöhemmin sitten tullut enempää.